Sampo Koskinen äijä on Honka-legenda, kakkosvalmentaja Hongassa ja sitten muutenkin tosi tuttu henkilö Hongassa. Kerrohan ensinnäkin, että nyt seuraava peli tulee Honka-NJS-peli ja se ex-honkalaisia täynnä ja näin poispäin. Niin kerro vähän, minkälainen peli siitä oikein on tulossa? No toivottavasti tietenkin ensinnäkin kentällä hyvä peli ja saadaan siitä semmoinen tulos kuin halutaan. Mutta sitten hienoa, että ollaan järjestetty tämmöinen tapahtuma, mihin vanhoja Hongassa pelanneita nuorempia ja vanhempia pelaajia saataisiin toivottavasti paljon tuonne Tapiolaan. Että mun mielestä ideana ihan loistava ja toivottavasti moni osallistuu myös. Kiitos kaikille, on lähtenyt kutsu. No aika monelle vanhalle pelikaverille, että kyllä mä kävin mun Facebookin läpi ja sieltä semmoinen 20-30-40 vanhaa Hongassa pelannutta kaveria löytyy ja kyllä mä heidät kaikki lämpimästi on kutsunut paikalle ja on siellä jo aika moni ilmoittautunut ilmeisesti. Hienoa. Hei kerro vähän, nyt tosiaan oot kakkosvalmentajana Hongassa ja oot ollut pallohongassa myös valmentajana, niin kerrohan miten tää on oikein lähtenyt rullaa sun osalta? No kiitos, mä sain semmoisen mukavan pehmeän lasku Kalle Lehtisen ja Henri Kaasalaisen kanssa viime vuonna tuossa pallohongassa ja sitten nyt talven aikana sitten opetellut lisää ja sitten ollut hienoa, että saatiin tähän Juho mukaan ja hänen kanssaan sitten tehdään tässä päivittäin ja opitaan uutta. Mitäs kaikkea sä oot oppinut Juholta? No ainakin sen, että sen voittamisen tärkeyden ja että ikinä pelit ei ohi ennen kuin ne ohi. Hei, kerrohan mulle vähän, että miten Honka on oikein valmistunut tähän otteluun. Ja tuossa oli tosiaan edellinen peli TPV:tä vastaan vieressä ja sieltä tuli hieno voitto, mutta miten sen jälkeen on lähtenyt toi valmistautuminen tähän seuraavaan peliin? Joo, meillä oli tosi tiukka 6 ottelun rypistys tuossa, 6 ottelua ja 20 päivää. Ja nyt meillä saatiin hengähtää pari päivää TPV-pelin jälkeen ja sitten ihan normaalin kaavan mukaan vähän niitä asioita yritetty muistuttaa, missä me ollaan oltu hyviä ja mitä pitäisi vähän parantaa ja ehkä semmoista niin kuin yleistä vireystilaa, että se pysyisi mahdollisimman korkeana tässä tulevienkin viikkojen aikana. Hei, kerrohan mulle vielä viimeiseksi, että mistä sun pelipäivä oikein koostuu? Nyt pelaajana totta kai oli vähän erilainen, nyt oot valmentaja-asemassa siinä, niin mitä kaikkea tulee oikein tehtyä pelipäivän ennen peliä? No joo, nyt tällä hetkellä se ei ole ihan niin, ei ole ihan sama rytmi kuin silloin vielä pelivuosina ja nyt on sitten vähän lapsetkin kasvanut ja heidänkin rytmiinsä mukaan. Ja sitten tässä on yksi, mikä tekee myös, että riippuu vähän pelipäivästä. Että me ollaan varmaan pelattu jokaisena viikonpäivänä, mitä Kale, niin kuin viikosta löytyy, niin tänä vuonna. Että ei ole mitään semmoista säännöllistä, että aina lauantaina tai sunnuntaina pelataan. Vaan että kyllä tässä on joka päivänä ollut pelejä ja sitä myötä myös vähän se koostuu se päivä siitä. Mutta sitten ehkä se itsellä se varsinainen valmistautuneen peli, niin sitten se alkaa nykyään vähän myöhemmin ja tuun tosin tänne muutama tunti aikaisemmin katsomaan, että meillä on joukkueen kokoonpanot ja muut asiat on kaikki selvillä ja varmistamaan myös vähän taustoja asioita, että meillä on kaikki valmista niin kuin sitten siellä ottelutapahtumassa, että siinä on paljon pieniä yksityiskohtia ja päiväunet ei ole enää se ykköspäivän tärkeä asia, että tai mihin aikaan syö lounaa, että nyt syödään milloin keretään ja yritetään tehdä pelaajien eteen kaikki, että heillä olisi mahdollisimman hyviä, saataisiin sitä kautta hyvä tulos. Yes, kiitos paljon, tsemppi peli. Kiitos.